Kiitos. Tosiaan mä tuun aivan totaalisen eri näkökulmasta, eli minussa ei ole ehkä asu semmoista tutkijaa, ainakaan niin kuin pinnalla. Mä tuun kehittämisen maailmasta, kehittämistyön näkökulmasta ja juoksen kasaan. Mä teen nyt sen, mitä kehittäjät osaa, eli mä juoksen kasaan vähän meidän aikataulua. Ihan ensimmäisenä se tausta, oikeastaan niin kuin tiedollinen tausta, perustuu jo niin kuin hieman iäkkääseen Huotarin tutkimukseen, jossa sanottiin, että toivotaan pääsevän sattumavaraisuudesta koordinointiin. No, mitä THL teki, niin oli kolme pilottia, peliklinikka tuolla Pohjanmaalla, se on hyvin yleistetty, se on oikeasti niin kuin Kokkola, peruspalvelualue Jyta ja sitten Vaasa ja sitten meillä Päijät-Hämeessä. Ja tämä mun esitys tavallaan perustuu siihen, että mitä mä näiden ihmisten kanssa olen puhunut. Siellä on paljon asiakkaita, siellä on paljon työntekijöitä, siis ihan kädet savessa ihmisiä. Hoito on edelleen hajanaista. Kastren Salonen Lahti Alho puhuu, ja missä hoidetaan, niin on järjestöt tai sitten osana päihdepalveluja. Se, mistä pitää puhua, on tulevaisuuden ratkaisut. Me ollaan kovasti kentällä sitä mieltä, että niin kuin huoli siitä, mihin sijoitutaan, niin on tärkeää. Tässä tulee olemaan kolme ydinasiaa. Tasa-arvoisuus, yksinkertaisuus ja puheeksiotto. Tasa-arvoisuus ei ole pelkästään sukupuolien välistä, ei alueellista, ei tiedollista. Tiedolliseen yksi pieni tämmöinen anekdootti siitä, että mä pyysin Sainilta näiden kahden ensimmäisen artikkelin uudestaan, että mä käytän varmasti oikeita. Sain hienosti linkit, mutta kun en ole THL-työntekijä, enkä ole yliopistossa opiskelijana, niin enhän mä saa sitä auki. Mä en ole lääkäri, enhän mä saa sitä auki. Me ollaan paljon puhuttu niin alueellisesta eriarvoisuudesta. Meillä täällä Etelä-Suomessa on ihan aivan eri tilanne kuin kesäkuntani Utsjoen pelureilla, Koillismaalla yleensäkin, Salla, Savukoski, Pohjois-Karjala. Me puhutaan aivan eri asioista. Ja mun mielestä koko Suomen asiat täytyy ottaa huomioon. Eri ikäryhmien välinen ja sitten ne läheiset. Ei se ole pelkästään pelurien, vaan myös läheisten asia. Pelaaminen on kaikkien asia. Yksinkertaisuus. Aristoteles on sanonut suurin piirtein näin, että teorian tähtäimenä on totuus ja sen lisäksi on toiminta ja tekeminen. Tekeminen oli sitä, mitä orjat pystyivät tekemään, ja toiminta on se, mitä mä puhuisin kehittämistyössä, eli se, millä on hyveellinen päämäärä. Aristoteleen mukaan toiminnalla on hyveellinen päämäärä, jolloin me halutaan kunnioittaa ihmisiä niin siellä ihan perustyössä ja päällikkötasolla. Me halutaan ottaa ihminen kokonaisuutena huomioon. Se ihminen ei ole pelkkä rahapeliongelma. Hirveän äkkiä tulee semmoinen olo, että Maija Matilainen tässä, hei, olen peluri. Ja sen jälkeen pitkä hiljaisuus. Hän ei olekaan mitään muuta. Me liian herkästi tehdään ihmisistä, leimataan. Yksi asia on hirveän tärkeä meidän aika hektisessä työssä, on se, että nämä käytännöt ja menetelmät on helposti opittavissa, ja ne täytyy olla myös helposti kirjattavissa. Kirjaamisen velvollisuus on joka paikassa tällä hetkellä tosi kova, ja tohon asiaan pitää pureutua. Puheeksi ottaminen. Yksinkertaisesti, mitä aiemmin, mitä useammassa paikassa, sen parempi. Niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa mä tuon 3 vuoden aikana puhuin, niin tämä oli niinku ehdoton ykkösasia. Joka paikassa, joka hetkessä, yksinkertaisesti. Nopeasti, pienesti. Yksinkertaisesti. Kaikki huolen vyöhykkeet kattava ihan siitä ennaltaehkäisevästä työstä. Siis niin varhaisesta vaiheesta sinne korjaamisen loppuvaiheeseen asti. Kaikki ne huolen vyöhykkeet täytyy kattaa. Meidän täytyy tehdä monialaisesti. Se ei riitä, että päihdetyöntekijät tekee, se ei riitä, että terkat tekee, se ei riitä, että sosiaalityöntekijät tekee, vaan meidän täytyy ottaa sinne koulut, sivistystoimi laajemmasti, miksei kunnallistekniikka, mihin sijoitetaan mitäkin. Sitten kenen vastuulla? Tästä on meidän Päijät-Hämeen loppuraportissa semmoinen vähän provosoivakin. Jos haluatte viihdyttää itseänne, niin lukekaa mun tekstiä. Siinä on pikkasen provosoitu. Ministeriöllekin annettiin paljon muita tehtäviä kuin mitä Antti tuossa äsken teki, luetteli.
Ja ne on lähinnä, ne on siitä kehittämisen näkökulmasta tulleita, eli siitä, että mitä pitää ottaa huomioon. Siellä on paljon ajatuksia. THL, me toivotaan, ketkä ollaan sitä raporttia varten tehty työtä, me toivotaan, että otetaan se kentän ääni huomioon. Tämä hoito ei ole pelkästään hoitajien vastuulla, vaan se on järjestäjien, kehittäjien, meidän kaikkien vastuulla. Tämä tuleva sote on mielenkiintoinen. Tässä taas viittaan Sainiin. Mä en tiedä, mikä tämän aamun oikea sana on. Tämä on toissapäiväinen, erityisvastuualueet ja maakunnat. Saa nähdä, miksi se muodostuu. Mutta kunnat on tosi tärkeä tekijä. Minna iltapäivällä puhuu kunnista lisää. Ja sitten mä haluan nostaa tuon järjestöpuolen. Niin pelirajaton toiminta kuin EHYT on ollut meillä tosi tärkeitä tukijoita sen 3 vuoden aikana. Ilman järjestöjä, ilman sitä jatkuvaa paikallista yhteistyötä, paikallista koordinointia, niin ei se olisi kenenkään vastuulla. Koordinaatio on ihan roko. Mä tein tämmöisen pienen lisän tänne. Mä haluan muistuttaa siitä, että mä taas viittaan Anttiin. On sitten ministeriössä töissä, tai Sainin pestillä, tai Annen pestillä, niin meidän täytyy motivoida sitä ympäristöämme tekemään niitä asioita. Meidän täytyy nähdä yhteisiä tulokulmia, meidän täytyy pystyä tekemään niitä asioita, jotka on hyödyksi sen Aristoteleen hyveellisen päämäärän eteen. Tämä on ehkä paras, mitä olen nähnyt motivaatiosta, Päivi Kupiaksen määritelmä. Sen täytyy olla tärkeää, se täytyy tuntua tärkeältä. Siinä täytyy olla realistinen toteutumisen mahdollisuus, mutta se, mikä me unohdetaan, on tekemisen ilo. Tämä ei ole niin vakavaa. Norjalainen tutkimusmatkailija sanoi, että det finns icke noe bevis, se on livet alvorlig, eli ei ole mitään todistusta siitä, että tämä elämä olisi kauhean vakavaa. Hän sentään on käynyt Pohjois-Navalla ja Etelä-Navalla ja kärsinyt ja tehnyt vaikka mitä. Jos hän sanoo noin, niin siinä on mulle niin kuin johtotähteä pitkäksi aikaa. Det finns icke noe bevis. Sitten mun viimeinen dia. Aito asiakas tarkoittaa tässä sitä, että ihminen tulee itsenään, hän tulee läheisenä, hän tulee huomatuksi, ei pelkästään rahapeli-ihmisenä. Hän ei tule se leima otsassa, vaan hän tulee sellaisena kuin hän on omine tarpeineen. Osaava ammattilainen on se, joka pystyy huomioimaan sen ihmisen. Sen lisäksi me tarvitaan hirveän vahva tieto- ja teoriapohja. Sitä ei saa unohtaa. Me tarvitaan ne hyvät käytännön menetelmät, ja tähän vielä lisäisin sen kirjaamisen mahdollisuuden, jotta meille syntyy hyvä palvelukokemus. Palvelukokemus on se, mitä mun mielestä pitäisi tavoitella. Meidän mielestä Päijät-Hämeessä, mä oon sitä mieltä, että Peliklinikan ihmisten kanssa me ollaan päädytty siihen, ja Pohjanmaan. Et toi on se sana, jota me pyöriteltiin, Minnaa Jyväskylää lukunut. Unohtamatta. Palveleminen. Me ollaan paljon puhuttu Päijät-Hämeessä perustyöntekijöiden kanssa, että he kokee olevansa perustyössä, palvelutyössä. Ja mä oon sitä mieltä, että meidän kehittäjien, tutkijoiden, johtajien, niin me ollaan palvelijoiden palvelijoita. Kysymys tähän otsikon kysymykseen, anteeksi, vastaus tähän otsikon kysymykseen on kyllä. Rahapelaaminen, sen hoidon järjestäminen on hukassa ja hallussa. Riippuen alueesta, riippuen työtehtävästä, valitettavasti riippuen myös yksittäisen ihmisen tekemisestä. Kiitos. Ei saanut poistua. Kiitos Helena. Teit sen, mikä lupasit, eli juoksit aikataulua kiinni. On varaa pariin kysymykseen, mutta sitä ennen kuin niitä vielä päässänne muhitatte, niin mä haluan esitellä tällä myös muut henkilöt, joihin tässä viitattiin, jotka tulevat näistä piloteista. Eli Helena on siis edustaa sitä Päijät-Hämeen pilottia, mutta sitten täällä meillä on Saara Long sieltä Pohjanmaan Vaasa-Kokkola-alueelta. Meillä on peliklinikkaa koordinoiva Corin Björkenheim täällä.
Sitten meillä on täällä peliklinikan terapeutit, jos saan pyytää teitä vielä ponkaisemaan kaikki pystyyn. Kiitos kovasti. Ja sitten tähän samaan ketjuun liittyy vielä Jenni Kämppi, joka vetää tuota tilttiä siellä peliklinikalla ja on hyvin perillä myös pelurin asioista. No niin, nyt kun tämä ikään kuin vastuun jakaminen ja myös kunnianoton jakaminen on tehty, niin tuliko vielä kommentteja mieleen tästä? Hannu, ole hyvä. Sillä välin, kun mikrofonia juoksetetaan, niin mä haluan myös ottaa esiin Tapion. Tapion tuki varsinkin alkuvaiheessa oli ihan korvaamaton. Hyvä, pistätkö se edellisen slaidin? Joo, ehdottomasti tapan. Tämä. Tämä on aivan mainio. Paras tänään esitetty. Tässä on kaikki. Tähän ei ole mitään kommenttia muuta kuin, että hieno. Mutta mä myöskin siitä puhuit, että kenen vastuulla tämä hoito on. Se on tärkeä seikka, joka kannattaa ottaa nyt haltuun sen takia, ettei tässä käy samanlaisesti kuin muissa päihdehoidoissa tai muissa riippuvuushoidossa. Siis päihdehoidot on niin sirpaleisia, tekijöitä on liikaa, kukaan ei koordinoi niitä asioita. Nyt meillä on vielä mahdollisuus pitää tämä asia hallussa, jos siihen löytyy eforttia, ettei tapahdu samanlaista. Että toimijoita on satoja. Ja sitten sitä riippuvaista pomputellaan paikasta toiseen. Valitettavasti näin on. Meilläkin on kokemuksia siitä. Meidän kokemusasiantuntijat on kertoneet paljon niitä pomputtelukokemuksia. Siitä alueellisesta erosta haluan sen verran kertoa, että meillä Päijät-Hämeessä on ehkäisevän työn koordinaatio todella loistavassa mallissa. Käykää tutustumassa Päijät-Hämeen ehkäisevään työhön. Se on yksi osa, miksi varmaan me Päijät-Hämeeseen edes tämä pilotti saatiin. Tuosta listasta puuttuu monta tekijää, mutta nobody's perfect, not even me. Kiitos. Joo, hyvä. Meillä tosiaankin Tapio pääsee ääneen tässä kohta.